Kiitoksia. Voin tähän alkuun todeta, että tuossa lounalla havaittiin puheenjohtajan kanssa, että on pukeuduttu sävyyn, mutta ei tästä ollut sovittu etukäteen. Mutta hyvää iltapäivää kaikille ja terveiset Oulusta. Tosiaan kehittämisen laatupäällikkönä toimin siellä ja haluan valottaa omalla esitykselläni teille Oulun kaupungin hyvinvointipalveluiden tiedolla johtamisen kokonaisuutta. Aina sieltä strategiselta tasolta tietohuoltoprosessiin ja tiedon lähteille. Ja toisaalta tosiaan niistä eri näkökulmista, miten meillä Oulussa halutaan tietotarpeita ja johtamista tuoda esille. Ensin muutama sana Oulun kaupungin hyvinvointipalveluista ja sen tämänhetkisestä tilanteesta. Meillä on takana 7 vuoden kokemus tila- ja tuottajamallista, mikä meille tietojohtamisen näkökulmasta avasi tosi paljon uusia näkymiä, toi läpinäkyvyyttä ja kustannustietoisuutta ja ymmärrystä palveluista syvällisesti. 2014 vuoden alusta meillä siirryttiin tila- ja tuottajamallin purkautumisen jälkeen tämmöiseen hyvin perinteiseen sosiaali- ja terveyspalvelujen organisaatioon. Silloin todettiin nimeksi hyvinvointipalvelut tai nimettiin hyvinvointipalveluiksi. Ja vastuualueiksi syntyivät terveyspalvelut, sosiaalinen hyvinvointi ja ikäihmisten hyvinvointi. Sen lisäksi meillä on taustalla 2013 vuoden alussa toteutettu 6 kunnan yhteenliittymä. Ja nämä ovat omalta osaltaan tuoneet tarpeita muutokseen kaikilta osin meillä hyvinvointipalveluissa. Siinä vaiheessa Oulun kaupunki muotoutui noin 200 000, hieman vajaan 200 000 asukkaan suureksi kaupungiksi ja pinta-alaltaan valtaisan laajaksi. Meillä on tavoitteena tosiaankin vahva sosiaali- ja terveyspalvelujen integraatio, eli aikaista vahvempi integraatio ja rakenteiden uudistus kohti kokonaisuuksien johtamista ja nimenomaan sieltä kuntalaisen näkökulmasta muodostaen selkeitä palvelukokonaisuuksia. Palveluketjuja. Tuo näkyvä kuva kertoo meillä ajatuksesta, miten me tällä hetkellä hahmotamme ja valmistelemme meillä omaa toimintaa ja sitä organisoitumista. Eli olemme siirtymässä 4 hyvinvointialueeseen, pohjoinen, itäinen, keskinen ja eteläinen, ja niihin sisältyen 6 hyvinvointikeskukseen. Ja nyt ollaan vähän niin kuin puolivälissä tätä muutosta, ja tämä aiheuttaa omia tietotarpeitaan taas niin kuin uudesta näkökulmasta luotavaksi myöskin tämän tietojohtamisen osalta. Sen verran vielä haluan sanoa toisen, että hyvinvointikeskuksella me emme hahmota rakennusta, fyysistä rakennusta tai seiniä, vaan nimenomaan ajattelua ja periaatetta siitä, että pyritään alueittain luomaan monialaisen toiminnan yhteistyön rakenteita kunnan omien toimijoiden, ostopalvelutuottajien ja kolmannen sektorin yhteistyönä. Ihan samaan tapaan kuin missä tahansa muussa kaupungissa meillä Oulussa ajatellaan tietojohtamisen viitekehyksi lähtötilaksi strategia. Meillä on 1 Oulun kaupungin yhteinen strategia, josta kukin vastuualue, nykyiset meidän palvelualueet, eli sivistys- ja kulttuuripalvelut, yhdyskunta- ja ympäristöpalvelut ja me hyvinvointipalvelut, johdamme sitten eteenpäin sitä omaa tietojohtamisen kokonaisuutta. Meillä hyvinvointipalveluissa täsmentää strategiaa palvelujen järjestämisohjelma. Ja ihan samaan tapaan kuin missä tahansa organisaatiossa talousarvio ja käyttösuunnitelma on sitten se seuraavan tason tavoitteiden tarkentaminen. Ja ajatuksena, että kaikki nämä tavoitteet vietäisiin sinne ihan työntekijätasolle, sinne kuntalaisen arkipalvelujen saantiin saakka. Seuraava kuva, mikä näyttää varsin täydelle, pyrkii kertomaan kaikki ne 4 näkökulmaa samassa kuvassa, miten me tällä hetkellä haluamme tarkastella palveluja ja tietojohtamisen kokonaisuutta. Tiedolla johtaminen elää ajassa ja tämä on nyt tämän hetken ajan kuva meiltä. Ja se tiivistyy tähän. Eli niin kuin tuossa aiemmin kerroin, meillä on konsernin yhteinen strategia. Ja tämän kolmion sisällä näkyy meidän hyvinvointipalvelut, mutta siellä on sivistys- ja kulttuuripalvelut ihan yhtä vahvasti näkyvissä ja samaten tämä ympäristö- ja yhdyskuntapalvelut. Ja
tämä meidän oma hierarkia luotuna sitten siten eri tasoille, että siellä on tämä hyvinvointipalvelujen koko taso. Sitten on nämä meidän äsken kerrotut vastuualueet, joista johtajat vastaavat. Ja nyt tässä vaiheessa, kun meillä on tämä välivaihe meneillään, meillä on osin keskitettyjä palveluja. Sitten meillä on nämä hyvinvointialueiden tuottamat palvelut ja yksikkötaso, joista esimiehet vastaavat. Ja sitten yksittäisiä työntekijöitä siellä työtä tekemässä ja niihin tavoitteisiin vastaamassa. Sen lisäksi me tarkastellaan palveluja elämänkaaren mukaisesti, joka koostuu yhteistyöstä kunnan tai meidän kaupungin eri toimijoiden kesken. Ja sen lisäksi on haluttu pilkkoa palveluittain näkyväksi tätä tarkastelua. Ja kerron noissa seuraavissa kuvissa sitten vähän syvemmin sitä ajatusta. Mutta vielä niin kuin lyhyesti kerrattuna se, että millä tapaa me ajatellaan tavoitteita ja tuloksellisuutta tietojohtamisessa. Eli lähtee sieltä strategisista tavoitteista, tullaan toiminnallisiin tavoitteisiin, saadaan panokset työn tekemiseen, tuotetaan prosessi, jonka tuloksena saadaan aikaan tuloksia ja vaikuttavuutta strategian edellyttämällä tavalla sinne kuntalaisille. Noista neljästä äsken lyhyesti kuvaamastani näkökulmasta ensimmäinen on tiedolla johtamisen osalta hyvinvointipalveluiden vastuualueiden perinteinen tapa johtaa kokonaisuuksia. Näissä on kysymys tavallaan siitä palvelujen järjestämisen tasosta. Järjestetään kuntalaisille sosiaalipalvelut, terveyspalvelut ja ikäihmisten hyvinvointiin liittyvät palvelut. Tämä tieto tukee strategista johtamista, mutta myöskin sitten kyseisten vastuualueiden johtajien työn tekemistä. Seuraavana näkökulmana on tämä hyvinvointialueiden näkökulma, hyvinvointikeskusten näkökulma. Eli näistä vastaa meidän hyvinvointialueiden hyvinvointikeskusten päälliköt, ja he kukin vastaavat omalla alueellaan operationaalisesta ja tuloksellisesta johtamisesta ja alueelle asetetuista poikkitoimellisista tavoitteista, eli eri toimijoiden yhteisistä tavoitteista. Ja jotta he kykenevät sitä oman alueensa toimintaa johtamaan, he tarvitsevat sen alueen näkökulmasta tietoa, miten siellä on pystytty vastaamaan kuntalaisten palvelutarpeisiin, miten on onnistuttu toiminta ja talous pitämään sovituissa raameissa. Sitten näihin palvelukokonaisuuksiin. Eli me on rakennettu tämmöinen palvelukokonaisuuskuvaus, joka on täysin organisaatiosta riippumaton. Eli siten, että samantyyppiset toiminnot voisivat olla missä tahansa organisaatiossa. Ja näiden avulla me pystytään tarkastelemaan ja seuraamaan esimerkiksi palvelurakenteen muutoksia. Jos ajatellaan avopalvelun muutoksia, erikoissairaanhoidon peruspalvelujen toiminnan keskinäisiä muutoksia, nämä kokonaisuudet auttavat siinä. Ja toisaalta myöskin siten, että me pystytään tarkastelemaan toiminnan toteutumista näiden palvelukokonaisuuksien näkökulmista noiden eri hyvinvointialueiden osalta. Esimerkiksi kotihoitoa voidaan tarkastella neljän alueen hyvinvointialueen osalta siten, että pystytään näkemään, miten palvelutarpeet ovat kohdanneet tai nämä palvelut ovat kohdanneet palvelutarpeet ja millä tapaa tietyllä lailla myöskin henkilöstömäärä on pystytty suhteuttamaan siihen palvelutarpeeseen ja siihen palveluiden toteutumiseen. Tätä pystytään hyödyntämään myöskin sillä kohtaa, kun tehdään kuuden suurimman kaupungin vertailuja, mihinkä Oulukin on yhtenä osallistumassa ja ikään kuin tosiaan irrotettuna siitä meidän oman organisaation mallista onnistuu tarkastelu. Ja sitten neljäntenä näkökulmana halutaan kuvata elämänkaaria ja poikkitoimellista yhteistyötä, mikä meillä on selkeästi nyt se vahvin ajatus, se asiakaslähtöisyys, se kuntalaisnäkökulma. Ja me on segmentoitu elämänkaaren mukaisesti palvelutarpeesta lähtien meidän toimintaa. Ja halutaan tarkastella näitä palveluja kokonaisuuksia, ja niin kuin tuossa aiemmin kerroin, niin siten, että me tarkastellaan näitä kokonaisuuksia yhteen sivistys- ja kulttuuripalvelujen kanssa ja yhteiskunta- ja ympäristöpalvelujen kanssa. Ja tuo värikirjo tuolla ei ole mitenkään sattumanvarainen vihreä, keltainen, punainen, vaan
Siinä on taustalla ajatus siitä, että me on luokiteltu meidän palvelut kolmelle eri vaativuustasolle kuntalaisten palvelutarpeiden näkökulmasta. Eli siellä on ennaltaehkäisevä työ ja varhainen tuki kuvattu vihreällä, keltaisella kuvattu säännöllinen tai tilapäinen palvelutarve ja sitten punaisella se vaativin ympärivuorokautinen palvelu. Ja tällä tarkastelulla, kun kustannukset on liitetty tähän palvelukokonaisuuteen, me pystytään näkemään sitä painopisteen siirtymistä sieltä raskaammista palveluista kevyempiin palveluihin, mitä me yhteisesti tavoitellaan. Otin ihan esimerkiksi tuohon viime vuoden talouden toteumasta kolme kuvaa. Eli siinä on hyvinvointipalveluiden palvelut. Ups, taas meni pari eteenpäin. Eli hyvinvointipalveluiden palvelut on luokiteltuna, määriteltynä tilikartan mukaisesti palveluittain tuonne kolmelle tasolle. Ja me nähdään sieltä, mikä on ikäihmisten, työikäisten ja lasten ja nuorten palveluiden osuus kussakin näissä vaativuusluokassa, mistä tuossa aiemmin kerroin. Samaan tapaan samoilla pelisäännöillä sivistys- ja kulttuuripalveluiden palvelut on luokiteltu samalla pohjalla. Eli me nähdään siellä selkeästi se ero, miten ne sivistys- ja kulttuuripalveluiden palvelut todellakin on sitä ennaltaehkäisevää ja varhaisen tuen työtä. Ja ihan niin kuin asian kuuluukin, niin meillä on sitten se raskaampi työ tuolla hyvinvointipalveluissa. Mutta kuntalaisen näkökulmasta sitten on ajatuksena niin, että me pyritään sitä palvelua tarjoamaan ennaltaehkäisevästi ja varhaisella tuella. Ja toisaalta tämä voi tarkoittaa selkeitä investointeja sitten sinne ennaltaehkäisevään työhön, jotta me kyetään muuttamaan painopistettä. Tuossa alimmaisessa kuvassa vielä vietynä päällekkäin molempien palvelut ja niin kuin prosentuaaliset kustannukset. Kerroin tuossa alussa, että kerron myöskin se tietohuoltoprosessista muutaman sanan ja halusin tämän kuvan ottaa näkyväksi sen takia, että tämä on meidän Oulun ylpeyden aihe ollut tuolta 2000 vuoden alusta saakka. Meillä on johdon tietojärjestelmä ollut käytössä sieltä saakka ja tuossa aamun ensimmäisessä puheenvuorossakin kuulitte muutaman tutkimuksen, mitä on Oulun kaupungista tehty ja varmaan aika moneen tutkimukseen yksi edesauttava tekijä tai se syy, miksi eikä Oulussa niitä tehdä, niin on se, että meillä on olemassa johdon tietojärjestelmä, jonka kautta meillä se tiedon tuottaminen on varsin mutkatonta. Ja tämä johdon tietojärjestelmä kokoaa tiedon taustajärjestelmistä. Eli sieltä asiakas- ja potilastietojärjestelmistä, talousjärjestelmistä ja henkilöstöjärjestelmistä ja myöskin väestörekisteristä. Ja sen lisäksi sinne on vietynä ostopalvelut. Eli käytännössä kaikki meidän tieto löytyy samasta paketista ja sitä on mahdollista tarkastella ristiin ja eri näkökulmista moneen suuntaan. Ja oikeastaan niin kuin tällä hetkellä tilanne on se, että tiedosta on runsauden pulaa. Että se nimenomaan niiden oikeiden mittareiden löytäminen on se suurempi pulma. Tietoa löytyy, kunhan osataan tiivistää se tiedon tarve. Ja se, mistä puhutaan paljon, että meillä on paljon tietoa käytettävissä ja paljon tietoa tuotetaan, mutta usein sille analyysille jää liian vähän aikaa. Ja se on se, mihin halutaan nyt sitten kohdentaa myöskin sitä tekemistä. Tässä ihan kursiivisesti näytän vain sen, että mittarien määrittely on todella merkityksellistä. On oltava kaikilla yhteinen ymmärrys siitä, mitä sillä mittarilla tavoitellaan, kuka on vastuussa siitä, että nämä asiat toteutuu sen mukaisesti, kun on sovittu. Saman tapaan kursiivisesti näytän tämän prosessikuvan. Eli sen, että tietohuolto tai tiedon tuottaminen ei toteudu, jollei ole selkeästi kuvattuna tietohuoltoprosessia. Ja tämä on meidän kuukausiseurannan prosessikuva. Ja sinne on selkeästi määritetty vastuut kaikille toimijoille meillä. Eli sieltä näkyy kunkin rooli eri vaiheessa kuukausiseurannan toteutusta. Ja tuon prosessin seurauksena me saadaan kuukausittain käyttöön ylärivin laatikot meillä esimiestasolle. Eli jokainen meidän esimies saa omalta osaltaan nähtäväksi
nämä kokonaisuudet kuukausittain. Ja sitten tuossa tuo keskimmäinen rivi kuvaa sitä, mikä on ikään kuin se palvelujen järjestämisen näkökulma, missä sitten on mukana kaikki meillä toteutuva toiminta. Ja alimpana laatikot, missä on nuolella osettuna analysointi, eli se, että ei riitä, että meillä on olemassa graafit, vaan sitten pitää kyetä analysoimaan nämä tiedot yhteen siten, että siitä syntyy niin kuin ymmärrys, mikä meidän organisaation tila on ja minkälaisia muutoksia tai liikkuja tarvitaan jatkoa. Sitten halusin vielä ihan ottaa tämmöisen kuvan pidemmän aikavälin tietojohtamiseen liittyvästä kokonaisuudesta. Eli se, että meillä on kuukausitason seurantaa, joka toteutetaan niin kuin tuossa nuo vihreät pallot sen osoittavat, on olemassa tosiaan tarkastelua välitilinpäätöksessä ja tilinpäätöksessä, niin meillä toteutetaan GAF-viitekehyksen mukaista laadunarviointia, toiminnan arviointia. Ja tähän kokonaisuuteen me on kytketty kaikki se tieto, mitä meillä organisaation ulkopuolelta tulee tai mitä meillä kootaan organisaation sisältä ja tarkastellaan ne yhteen. Eli siellä on tosiaan alkuvuodesta hyvinvointikertomus, joka myöskin antaa meille pohjaa strategiavalmistelun kuntalaisten hyvinvoinnin tilasta kertovaa tietoa. Sen lisäksi me kysytään henkilöstön tyytyväisyyttä, meidän kuntalaisten asiakkaiden tyytyväisyyttä. Sosiaali- ja potilasasiamiehet kokoavat omalta osaltaan lakisääteisesti raportin, jolla tuottavat tietoa meidän palveluiden tilasta. Tarkastuslautakunnan arviointikertomuksessa me saadaan hyvää tietoa onnistumisesta. Sen lisäksi on kuusikko vertailut eri palveluiden, eli näiden kuuden suuremman kaupungin vertailut, terveydenhuollon vertailut suurten kaupunkien osalta. Ja monia vielä muita pienempiä tiedon tuottamisen välineitä. Ja se, että me aiemmin näistä toteutettiin kaikista tai laadittiin kaikista ikään kuin oma kehittämissuunnitelma, joka sitten herkästi kävi niin, että se kehittämissuunnitelma jäi elämään omaa elämänsä, eikä niin kuin riittänyt kerta kaikkiaan edes niin kuin aika ja mahdollisuus siihen, että kaikkien suunnitelmien toteutumista olisi seurattu täsmälleen. Niin sen sijaan me on nyt rakennettu tämä systeemi niin, että meillä kootaan näiden eri tietolähteistä saatujen asioiden tiedot yhteen, tarkastellaan suhteessa toisiinsa ja todetaan, että aika monesta tasosta ja monesta tahosta tulee samansuuntaista tietoa, samansuuntaista palautetta. Ja näistä me sitten yhteisesti rakennetaan se yhteinen ymmärrys siitä, että mitä on ne kehittämistarpeet, mitä on ne seuraavan vuoden käyttösuunnitelmaan tulevat muutostarpeet, tai sitten niin, että voidaan jo sitä tulevan vuoden talousarviovalmistelussa huomioida näitä tuloksia. Ja tästä syntyy se meille yhteinen ymmärrys, mutta sen lisäksi, tuossa kun aiemmin kerroin siitä elämänkaariseurannasta, missä meillä on yhdistettynä hyvinvointipalveluiden ja sivistys- ja kulttuuripalveluiden tietoa, meillä on olemassa talousarviossa yhteisiä tavoitteita kuntalaisten näkökulmasta. Me tarkastelemme myöskin tuossa arviointitilanteessa sitä, että miten me olemme omilla tahoillamme onnistuneet toteuttamaan niitä yhteisiä tavoitteita ja vaatiiko se myöskin talouden näkökulmasta jotakin erilaisia resurssointeja eri suuntaan, ja se tapahtuu sitten tuolla arvioinnin lopputuloksena. Sen lisäksi, että myöskin koko konsernissa yhteisesti tarkastellaan näitä kehittämisen teemoja siltä osin, kun ne koskettaa koko kaupungin toimintaa. Kiitos.